On ystäväni aurinkoinen sydän, kultainen. On rakkauden tuo ystäväni lämmin. On rakkauden liekki tuo satu rakkauden. On lämmin sydän kultainen aina. Näin sävel rakkauden sydän tuo, rakkautta tuo. On ystävä liekki aina rakkaudella. Oi ystävyys tuo aina lämpö rakkauden. On rakkauden liekki aina sydän lämmin. On lasten sydän tuo leikki rakkauden. On ystävä liekki aina jokaisella. Love me, friend, oh, love me too. La pope do bato mi. La to to te to to mi. Love, oh, friend, I love you. Oh, kiss me, love, oh, to to mi. I love, oh, beautiful love. I love you, kiss me, I love you. Love, oh, the friend, I love you. Love, friend, I love, oh, to me. Love, oh, friend, I love you. Kultaisen hoitajan sotien veteraanit ja lotat. Teatterin tiimi, kuntosaliyrittäjät ja muut. Käykää teatterissa ja näissä muissa. Luvialla ja Tasavan teatteri ja tuolla Helsingissä toi Kansallisteatteri ja Tampereen teatteri ja Porin teatteri. Mitä näitä kaikkia on ympäri Suomen maata? Kulttuuri on sydämellä aina. Suosin kotimaisia taiteen alaa, kuten tanssikansaa ja muuta. Käykää tanssimassa, mitä on ympäri Suomen neidossa, hepopatti ja muut. Rakkaus on tärkeä liekki. On ystävä tanssi liekki tuo taiteen rakkauden, on lämmin sydän aina jokaisella. On taiteen alttari tuo rakkauden, kultainen sydän on. On rakkauden liekki aina jokaisella. Näin sydämeni tänne ja taiteen alttariin. On lämpö tuo rakkaudella aina. On rakkauden lämmin sydän taiteen alttariin. On lämmin sydän aina jokaisella. Love me you, friend, I love you. Takse mykkä tällariin. Kultaisia voite onnea päiväsankaria muille tähän arkeen. Love me, you, I love you.